Joo, meikäläinen, ja tervetuloa videon pariin. Tänään kuvellaan Hunger Gamesia, okei, ei vittu nyt ihan oikeesti. Tää on tosiaan Skywarsia ja kuvellaan Hypixas yksin. Totta kai, koska mulla ei ole kavereita ja ei saa, että ei se on niin just niin. Siihen ei antanut kavereita, mutta joo. Kuvellaan nyt pärjätä ja kyllä me joskus vielä saadaan niitä kavereita ja sitä rataa, mutta me ei nyt tosiaan saa mitään niinku hyvää miakkaa tai mitään mihin me laitetaan meidän noita kirjaa. Niin tähän näin. Käy brektaa tää tyyppiä. Jaa. Okei. Kiva kun mulle kerrottiin tämmöisestä. Vedetään toinen matsi vielä. Siis nyt meni taas niinku niin hyvin, että joo. Koitetaan nyt rekta kaikkia olla pelin parhaita ja. En tiedä. Mä oon huono pelaa tätä videopeliä. Toi oli aika epärealistinen tavoite, mutta kyllä se siitä vielä voitoksi kääntyy, kyllä. Voi nyt vittu! Okei. Vedetään vielä yksi. Ollaan ihan rauhallisia. Kyllä tämä vielä tästä. Koska mä oon ihan paras pelaamaan näitä videopelejä. Ja joo. Vedetään tosiaan Armor Smithillä. Ollaan kerran saatu käyttää tuota kirjaa. Ja nollaa ihmistä ollaan usuttu muulla kuin Bovilla. Ja nyt päästään käyttämään taas kirjaa. Mutta ensin käydään katsoa, että oliko täällä jossain Enchanting Tablea. Ei tainu olla. Joten nyt me joudutaan valitettavasti vain tekemään näin. Pärjäämään näillä ja elää näin. Älkää kysykö, mä en kummis katsele. HP. Yes, rekt. Ja joo, mun kill-effekti on toi ärsyttävä keksijuttu. Saa lyödä. Saa toki lyödä. Vitsi, oisko jommal, kun mulla näistä ollut Enchanting Table. Oh god damn it. Mä olisin halunnut sen niin pahasti. Vitsi, mä tarviin oikein. Tossa olikin. No, ihan sama. Ohoja. Sharpness 1. Ihan noobien miakkaa, kun meillä on nää hyvät sharpness-levelit mulla. Ja en mä tiedä. Koitetaan pärjätä. Näillä staffeilla, mitä meille nyt annettiin tästä. Ja voittaa tää peli. Tähän voi myös melkein kutsua tiimoamiseksi. Haluat ystävyyksiä. Haha! Rekt! Joo, se oli semmonen peli. Kiitti kun katsoit tätä videon. Jos tykkäsit, jättäkää tykkäsit, että olkaa kanava, jos ette ole sitä vielä tehnyt. Mut me nähdään seuraavassa videossa, jos se olisi siihen asti. Ciao!